meille hankittiin, kun mä olin pieni. Mä asuin Seinäjoella hyvässä perheessä. Meillä oli tosi hyvä koti ja meille hankittiin mun takia koira. Tiipetin spanieli. Semmoinen täysin turha moppi, joka pyörii siellä. Tiedätkö, mä muistan vaan lapsuudesta sen, että se oli vaan väärässä paikassa koko ajan. Ihan koko ajan. Koko ajan. Se oli niin kuin sun rooli. Mutta nyt mulla on siis, mulla on perhettä, mulla on mökki pohjoisessa, mä rakastan kalastaa, mä rakastan vaeltaa ja nyt mä sain itse hankkia meille koiran. Ja ei mitään turhaa, vaan chihuahua. Kyllä, 2,2 kiloa täyttä lihaa. Sen nimi on Tipu. Ja ihan oikeesti, mun on pakko sanoa, se on mahtava tyyppi. Tipu on loistava tyyppi ja mä rakastan yli kaiken sitä, että mä saan mennä hänen kanssaan metsään. Ihan oikeesti, se rauhoittaa mua, mä menen metsään sen kanssa. Mä en tajunnut vaan sitä, että jos on koira, niin se tuo muassaan ne kaikki koirakaverit. Jotka on silleen, me ollaan nyt ystäviä, kun sullakin on koira. Niin kuin se, esimerkiksi, tää on siis totta. Mä kävelen kaikessa rauhassa metsässä, niin ison kiven takaa nousee mummo. Yhtäkkiä vaan silleen, hei! Ja sillä on koira. Ja mä oon silleen, hei! Ja se sanoo, että ihana lapsi sulla täällä. Ja mä sanoin, että älä sano lapsi, koska se on koira kuitenkin. Sitten se oli silleen, niin, mutta onhan nämä meidän lapsia. Mä sanoin, että ai, maksaako sunkin lapset 1500 euroa? Suuttu heti! Ja se lähti mun pois semmos mummo muminaa kulmaan silleen. Ainoa, mitä mä sain selvää, oli vääränlainen remmi. Sitten tuli vanha herrasmies. Tää oli eri päivä, mutta kuitenkin. Tuli oman koiransa kanssa, joka on joku species. Kella on koira? Käsi ylös nyt. Noni, minkä rotunen se on? Kultanen. Okei, se on uusi. Se on patsas. Viekö sitä ulos silleen? No niin. No niin, mikä sun koira rotua? No just näin. Novaskotien noutaja. Miksi pitää olla aina joku Oxfordin spinserispanieli? Miksi se voi olla pieni valkoinen koira? Koska tää herrasmies, joka tuli metsässä mua vastaan, niin sillä on joku spinserskinfyr Oxford professori koira. Ja mä en tiedä mikä se on se rotu. Ja se tuli sieltä ja sit sen koira oli silleen. Ja mun Tipu 2,2 kiloa, se laittoi kaikki peliin sille reidet jäykkänä sille ja kaikki. Se oli sille nyt tulee! Ja sieltä tuli sille kutekapa. Ja mä tsemppasin Tipua, että nyt tehdään tää yhdessä ja sit se sai jotain irti sieltä. Ja nää koirat haukku siinä ja se mies oli aivan tohkeessa, että no niin, nyt ne kommunikoi. Niin mitään kommun, ne haukkuu. Ja se mies silleen, ei kun tarkoita vaan, että ne niinku haukkumalla siis puhuu toisille. Mä sanon, että eikä, kun ne haukkuu. Mä oon ihan varma, että jos se suomennetaan niille koirillekin samalla. Jos se suomennetaan meille ja koirille, se kuulostaa kaikille samalla. Se kuulostaa tälle. Hei! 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 Auto menee ohi niin silleen, hei! Sinne mitään muuta. Hyvää illan jatkoa, kiitos!